No niin, Satu Taavitsainen, tilanne on nyt vaalien jälkeen se, että erittäin tiukan jännittävän kamppailun ja ääntenlaskennan jälkeen tilanne on nyt se, että edustajan paikka ei tullut uusituksi ja jäi varalle. Minkälaisen ajatuksen tästä nyt tätä vaalipäivää summaat? Vaalit on tällaiset, että sitä jännitetään loppuun asti ja kansa puhuu ja siihen tyydytään. Kuitenkin SDPn kannaltahan päivä sinänsä on ollut hyvä, että puolue otti vaalivoitollakin. Tässä on vähän kahtalainen tunnelma tavallaan, kaakusta 5 edustajaa. Minkälainen ajatus tästä? Totta kai olen tosi onnellinen siitä, että puolue on ykkösenä ja saatiin lisää paikkoja, eli että se tekee hyvän mielen. Tietysti tässä vaiheessa, kun vaali on just ratkennut, niin varmaan hirvittävän syvällisiä ajatuksia ei tule mieleen, mutta minkälainen olet kuitenkin vahvasti mukana Mikkelin kunnallispolitiikassa, niin tarkoittaako tämä sitä, että resurssisi suunnataan nyt entistä enemmän sinne ainakin lähivuosina? No, mullahan on vakkarityöpaikka täällä Mikkelissä, että sitten palaan sinne tai katsotaan mitä muuta sitten tulee tarjolle, mutta en ole vielä nyt tässä hetkessä kerännyt miettiä sen tarkemmin. Hyvä, kiitos.